Tervehdyksiä tämän kanavan seuraajat. Nuorisolääkäri Seija Kosola ottaa kantaa tähän älypuhelimien käyttöön, joka on hänen mielestään ihan älytöntä. Eli luokkahuoneessa pitäisi olla rauha näistä älypuhelimista. Ja se, jos yksikin vastustaa, niin silloin ei voi kieltoa tehdä, mutta jos vanhemmat ja lapset ja koulu sopii, niin tämmöisiä on joissakin koulussa onnistuttu aikaan saamaan. Siis se huoli on siinä, että vuonna 2011 12 prosenttia tarvitsi tämmöistä tehostettua apuopetusta peruskoulun lapsista. Niin vuonna 2021 se oli jo, jo tuota, melkein 22 prosenttia. Eli lähes 10 prosenttia oli kasvua näiden lasten, jotka tarvitsevat erityistukea ja opetusta. Ja se ei selity tosiaan koronalla, kun 2019 se luku oli vähän päälle 20 prosenttia jo. Ja nämä vakavia asioita. Eli ne osoittaa tämän koulujärjestelmän täydellistä epäonnistumista. Jos 20 prosenttia yli 21 ja osat ei pysty he tarvitsevat erityisopetusta. Niin miksi ei voida sitä järjestää niin, että hajotetaan tämä peruskoulusysteemi ja laitetaan taso opetukset tason mukaan, niin silloin tämä luonnostaan järjestyisi. Ja voitais, opettajat vois keskittyä niiden oppilaiden opettamiseen, joilla on erityisesti näitä oppimisvaikeuksia. Ja ne, jotka on lahjakkaampia, voisivat suorittaa peruskoulun hyvinkin nopeasti ja siirtyä seuraaviin asteisiin. Ja ylipäänsä meidän pitäisi varmaan saada sellainen järjestelmä, jossa jokainen suorittaisi jonkunlaisen ammattitutkinnon, jonkun käytännön tutkinnon, siitä saisi lisäpisteitä, ja vasta sitten lähtisi yliopistoon tai, tai suorittaisi jonkun yliopistotutkinnon. Näin meillä olisi ihmisiä, joilla olisi ihan käytännön ammattitaitoa ja voisivat sijoittua, ei täytyisi olla työttömänä, koska eihän niinhän yliopistoihin mahdu kuin noin, oliko se kaksi prosenttia sinne näistä yliopistotutkinnon suorittaneista saa työtä yliopistojen kautta. Jos haluatte minun kanssa pohtia näitäkin, niin älkää epäröitä tilatkaa kanava, ei maksa mitään. Jos tykkäsitte, peukuttakaa minä peukutan teille. Tykkääminen, peukuttaminen, tilaaminen. Tärkeintä on, että tämäkin video leviää ja mahdollisimman moni rupeaa miettimään tätä koulujärjestelmän, miten suuri tarve olisi koko koulujärjestelmän uudelleen organisoimisessa. Kiitos paljon. Hei hei.